Moi Li Andersson. Moi. Minkä elämän ohjeen sä antaisit nuorelle reaktorissa? Et keskittyy sellaisiin juttuihin, mistä itse tykkää, myöskin opiskelujen osalta, koska mä luulen, että silloin kun saa keskittyä sellaiseen, mistä itse tykkää, niin silloin myöskin motivoitunut tekee sitä. Joo. Mitä sä haluaisit tehdä 15 vuoden päästä? Mä en tiedä. Mä toivon, että mä teen jotain sellaista, mistä mä nautin ja mikä tuntuu tärkeältä mulle. Mutta se voi olla ihan mitä vaan käytännössä, että ei se pakosti ole pakko olla eduskunnassa olemista. Jos mä kehtaan kysyä, niin mikä on sun kommentti tähän, että jotkut julkisuudessa niin kun sanoo, että sä oot jääräpäinen? No ei se välttämättä ole niin huono asia oikeastaan, koska mun mielestä politiikassa tarvitsee myöskin vähän sellaista jääräpäisyyttä. Okay. Ja sellaista itseluottamusta, koska sä oot monesti sellaisissa tilanteissa, missä erilaiset muut päättäjät tai etujärjestöt niin saattaa vaikuttaa suhun, että niillä on joku oma agenda, mitä ne yrittää saada läpi, ja silloin se on ihan hyvä, että on vähän jääräpäinen. Okei, kiitos.